Nyt on se hetki, jossa mitataan tämän illan yleisön äänekkyys. Ei ole desibelimittaria nyt mukana, mutta me ollaan huomenna keikalla Kouvolassa. Miten ottaa vastia? Lähteekö teistä enemmän ääntä kuin Kouvolassa? Nyt on perjantai-ilta, mutta huomenna on lauantai-ilta ja perinteisesti lauantai-iltana jengi on niin laulufiiliksissä, että ääntä lähtee, mutta kokeillaanpas nyt ottaa vastia. Eli todella helppo, seuraatte vaan perässä, mutta laulatte paremmin ja lujempaa. Stop.